kun sä uutelet, että onks tää se mesto, missä MC:t räppää. Saa juontajankin kysyä, että mitä vittua sä teet täällä? Vielä on varsin aikasta, ei vielä varttiin ainakaan. Sun pitäis odottaa sun vuoroa siellä parkkipaikalla. Pysy kaukana, jos et syntynyt Raumalla. Mä heitä slangin, mitä teidän tarvii kysyä aulasta. Jossain siellä narikan vieressä on infopiste. Siellä on länskäri ja jaos, minkä välissä on hiphop-liite, missä lukee, että kerrassa on surullista. Jos joku tekee sen virhe, että alkaa sua verrata muuhun liikaa, niin varmaan vituttaa. Mä tiedän, että se on paha tunne, kun räpit niin dopit, että tuottajan pitäis maksaa mulle. Lisäksi heitä vielä live, minkä tiketissä lukee, että voi aiheuttaa sun kiveksissä migreeniä. Susta voi tuntua, että sä näet valoa. Se johtuu siitä, kun sulla on vitun iso reikä pää kallossa. Menisit pois siitä, jos et sille voi mitään. Et sä ole pelkkää pulla myös syö, kun voi silmä. Mut oot siinä mielessä Conor McGregor, että matsin jälkeen näytät siltä, et ootko sä elos. Joten kylmä osaa räkiä, spitata ja sylkee. Pyydä fiittaa, niin mä nyljen sut pois sun omalt räkillä. Kun susta on helppo panna ideat alulle, kun sun riivit on kuin jotkut vitun Ikea-kalusteet. Kattokaa nyt, mitä tässä on nähtävissä. Mä luulin, että mulla on vähän ikää, mutta mä näytän silti räppäriltä. Sä näytät siltä, ettei pitäisi olla päkkärillä. Ja siltä, että oot hakee silta palas näkärillä. Ja tossa läpässä vielä taisi olla parasta se, että todennäköisesti mängi tekee senkin vielä omalt vaimolta salassa. Time. Ai kauhea. Kaikkihan rakastaa Ikean kalusteita. Totta kai, kun on vitu halpa. Joo. Ennen battlea olit samaa aikaa pissal munkaa. Pisuari onkin ainoa paikka, mistä tuut ikin striimaa kultaa. Sä et oo samalla viival munkaa, sun uras muuttuu tomuksi. Sä et pääsis munkaan samalle tasolle, vaikka saisit nosturis. Mä duunaan hittei, muuten ota osumia. Mä tuuppaan aina takaa, muijat kutsuu potkuriksi. Fakta on se, että Suomen naisista tosi moni haluu, että pistän takaa, niin kuin skorpioni. Sä, sun DJ ja tuplaaja, ootte vähän lirissä. Ootte Marabun slogan, 3M rivissä. Tai jos hetken aikaa vielä jatkan tätä riimiä, ootte teippihylly tiimarissa, 3M rivissä. Kato, kun elämä on vaan namia minänä. Mulle tarjotaan latinaksi sinänsä, per se. Mä oon tehnyt tätä paskaa kato vuosia. Muijat kaipaa heppiä kuin malttamaton juoksija. Kiitos. All right. On niin lyyrinen, että menee yli hilseen. Mä saan sylillisen, kun sä toivot edes yhden tyylipisteen. Mikä vitu Jukka Lariola? Vaikka se rimmaakin, niin et tuu saamaan kultapalkintoa. Koska yleisössä siellä on huutokuoro. Kun saat määritelmä sille, kun ääni ei vastaa ulkomuotoa. Jos et tiedä, miltä näyttää läski hiessä, niin ota nyt sun silmät käteen. Ja tsiikaa meitä molempiin. Joo. Kun sä... Vittu, mä vedän jäätyy nyt. Vedakka. Älä nyt mun takia mene kiertotietä, kun en mä käytä väkivaltaa. Korkeita vaan lietso sitä, joten ei oo pelkoa siitä. Mut jos mä kävisin sun kimppuusi, niin mun nyrkeis olisi sun leekotkin. Mä oon aina kuunnellut Konala Kartelli ja aina ollut sitä mieltä, että mängi on varmaan paskin niistä. Silloin kun parketilla joku homo tanssii, niin mulla tulee mieleen siitä, että mängi on soolo-artisti. Sun pitäis pätnätä vaan Seren kanssa, kun siinä käy huonosti, jos haluat palaa nuoremmasta legendasta. Ja mulla on pari avaintodistajaa, että sellaista pätle ei suostuta järjestämään vanhain kodissakaan. Tollas paskaa harvaan rupeaa tekee, kun siinä on riski, että oot väkki niinku Kupe ja Pete. Kaiken maailman pikkupojat kinastelee, mäkin voisin tehdä niin, jos mä olisin ihan spede. SKR-kin taso kuin pika ruokalas, kunnes mängi kasvatti pallit ja dissaa mua takas. Mut mä oon niin viekas ja runoudes, niin mestari, et läpät tippuu, kun ne olis niekaran putoukset. Tän. Aikamoista vihapuhetta. Hei Kajo, tää sun äijäs on narri. Ei koita battlea tai mitään, mut onhan se vähän harmi. Täällä on monta mängi fania, mut ei ainottakaan heitteriä. Ehkä se on mun ulkonäkö, tai maybe it's Maybelline. Luuletko sä pärjääväs mulle? Oot sä polttanut kannabista?
Sulla on iso säkki budi. Joo, ihan varmasti. Sulla on niin vähän weedoo, ettei sitä edes huomaa, jos sä piilotat sen sun speedoo. Sä oot mennyt kihloihin. Nyt mä onnittelen äijää. Mut miten teillä on sama sukunimi jo ennen häitä? Jos on muijan kanssa yhteistä, ei tarvi joka viikko tapella, paitsi jos se yhteinen on samat isovanhemmat. Ei tuu näkyy Pornhubissa, kun sä koitat battlea mängiä, vaikka täällä on XL-kyrpiä SM:issä. Seksistä puheen ollen, säkin teet sitä varmasti. Mut mä vaan harrastan seksiä, sulle se on ammatti. Jee, yeah, pidetään antaa viimeiset rundit äijiltä. Yeah. Se on niin, että Machine Gun Kelly vs Eminem, onko Mängi vs Eepi eli? Mängistä tehdään esimerkki. Se voi olla, että syyt on yksityisiä, mut kun Mängi piti ottaa puolet ykkösnyrkkiin kyytiin, niin äijä tulee paikalle pokkana Ford Fiestalla. Vittu, jos joku fani näkee, kun me tullaan tien varta. Tokasi Kajolle, että nyt on kunnon kyyti. Tän perusteella meidän pitäis olla joku kuutosnyrkki. Mun sana leikki niinku sata heikki. Se on dopea ja poima paroja, joita sanotaan vapareiksi. Viime battlessa ois yksi rundi riittänyt. Siihen et oli vintti koira mutsi siitänyt, mut ei puhuta siitänyt. Puhutaan susta, niin viiltävää totuutta, kun se tulis mukulan suusta. Se on mulle vierasta kuin kultahiekka, kun mä teen vaan pahaa jälkeen niinku murhamies ja Wu-Tang miekka. Kun sun pää rupee höyrystymään, niin ei löydy yhtä, joka tulis väliin, kun täs tulee nöyrytystä, kun ei tarpeeks lompakossa. Sä näytät siltä, että sä pitäis lakkaa ostamasta vaateet lasten osastolta. Man the fuck up, kun mä taas vuorostaani huudan hei korsto. On kuin Dwayne Johnson, ihan luonnostaani kovassa tikissä, et on flow niin finessi. Että battlen jälkeen alat vaatii dopingitestiä. Vähän tekee paha haukkuu pioneeria, mut loukkauksia. Niit on paljon kuin kilogrammoi mun vino penkissä. Kaikkee täälläkin pääsee esille, mut ehkä joku päivä ässä, missä on juontajat ja MC:t erikseen. Time. Oho. Ainoa vaikee tässä battles on ottaa boloks tosissaan. Sulla ei ole mitään enempää kuin mulla, paitsi pari kromosomia. Jos sä poika luulet, että susta on edes vastusta, oot yhtä sekasin kuin nappikuulokkeet taskussa. Hei, vähän nyt, toi oli aika hyvä. Vihapuhetta. Joo. Sun riimit on köyhiä. Et tuu ikin saamaan mitään platinaa. Jos oisit yhtään lahjattomampi, oisit joulu Itä-Stadissa. Mun iskulinjat tekee salettiin hyvin kauppansa, kun läpis enemmän homonyymejä kuin yli laudalla. Kun mä steppaan lavalle, Eepi kusee sukkaa. Niin kuin oraaliseksi orien keske, tulee turpaa. Voitko vähän selventää, kun en oo sun kulmilta, että jos sä oot vasikka, mitä se kertoo sun mutsista? Mä vaan kysy. Jou. Battlen jälkeen et tuu liikkumaan kävelle. Oot kun nais itsemurha pommittaja, ei jää vittuukaan jäljelle. Enkä tarkoita, että olit pikku vanha pienellä iällä, kun sanon, että lapsena sulla oli aikuinen mies sun sisällä. Time. Pidetään. Kiitos nosturi. Kiitos nosturi. SKR kiittää ja kuittaa. SKR.